Keskittyminen sairauden mahdollisesti mukanaan tuomien rajoitteiden sijaan mahdollisuuksiin, mitä sairastumisesta huolimatta toipuvalla edelleen on nyt ja mitä voi olla tulevaisuudessa. Tärkein tekijä on luottamus. Luottamus ammattitaitoon, osaamiseen, tarvittavan tiedon liikkumiseen, luottamus siihen, että jos asiakkuudessa on kyse perheestä, niin jokainen perheenjäsen vointeinen on tärkeä ja osa kokonaisuutta, joka tavalla tai toisella vaikuttaa jollain tavalla kaikkiin kysymyksessä mainittuihin tahoihin. Luottamukseen liittyy myös jaettu asiantuntijuus. Ammattilaisten verkostoissa täytyy olla kykyä tunnistaa oma rajattu asiantuntijuus sekä kykyä rakentaa yhteistä asiantuntijuutta verkoston muiden jäsenten kanssa sekä tunnistaa perheet omaan tilanteensa asiantuntijana. Lisäksi tärkeää on omais- ja perhelähtöinen asenne ja lähtökohta erityisesti sote-alan ammattilaisten koulutuksessa sekä sote-palveluyksiköissä. Tärkeää on omaisten ja läheisten tunnistaminen ja tunnustaminen merkittäväksi resurssiksi ja voimavaraksi palvelujärjestelmässä, jotka myös itse tarvitsevat tietoa ja tukea.